Joo, mä oon Niemisen Atte ja täällä Inhousella mä oon ollut töissä nyt 2014, niin siitä lähtien. Eli 2012 tulin tälle alalle. Yksi kaveri kyseli, että olisiko mitään mielenkiintoa lähteä tekemään vähän tämmöistä erilaista työtä. En kyllä yhtä arvoinut, mihin olen lähdössä. Sitten siinä niin kun erinäisten väännösten jälkeen niin sitten rupesin tekemään näitä mobiilivaihdekoulutuksia. Siitä oikeastaan napsahtikin mun sellainen päätyä. Eli mä oon ehkä keskittynyt enemmän tuonne mobiilivaihdepuolelle ja sitten meidän Salla hoitelee sekä mobiilivaihdetta että paljon näitä Office 365-koulutuksia. Ja meidän semmoinen vahvuus, mitä me asiakkaiden kesken ollaan, niin me yleensä mennään ihan omina itsenämme sinne ja meillä on hirveä halu saada se homma toimimaan siellä asiakkaalle. Ehkä meidän vahvuus, että annetaan kyllä koko sydämemme peliä siihen jokaiseen keissiin, mihin lähdetään. Täällä Inhousella ihmisistä selkeästi välitetään, eli se, että mä saan olla just tämmöinen kuin mä oon ja tulla tekemään ne mun työt, kunhan mä teen mun työt. Sitten jos miettii, että minkälainen yrityskulttuuri tänne on, tähän Inhouseen on, voisiko sanoa, kehkeytynyt. Mä sanoisin, että se syntyy kuitenkin ihmisistä, jotka täällä on töissä, on ollut pitkään töissä, ei välttämättä pelkästään niin kuin yrityksen johdosta, vaan niistä, ketä tänne on rekrytoitu, minkälaisia ihmisiä on tänne rekrytoitu, niin siitä on syntynyt semmoinen aika miellyttävä kulttuuri. Mutta yrityskulttuuri, voiko sitä sanoa, että se on miellyttävä, mutta se on miellyttävä, että se on kiva olla duunissa.